Moi! Nyt tää on mun tää uusi kanava, mutta tänne alkaa tulla sitten kunnollisia videoita. Movesta. Mä en oo vielä kertellyt, että mä kuvaan, niin nyt sitten tapahtuu. Eli mulla on tosi pitkä tauko näistä videoista. Mä oon nuhaa ja kaikkea. Ja nää tulee silleen, että nyt on alkamassa just Rareviikki. Ja tosta Rareviik on sellainen, missä mä voin ostaa niinku rareilta, ei saa enää mistään. Ja sit ne poistuu taas. Niin. Joo. Mut mä kerron mun kamoille, että mä kuvaan. Okei, mä laitan isolla kuvaan. Voi antaa lahjoja. Uutamerkki. 2,3. Toi oli vahinko. Anteeksi. Joo. Et lahjoja kannattaa siis kerätä. Mut ei oo tullut mitään viestejä. Moi. Tästä tulee tää hiiri tälleen. Tähän tulee tai punainen ympärillä, mutta mitä se haittaa? Otetaan, että tyypit antaa lahjoja. Jei, annakaa. Kiitti Anu. Eli toi on mun. Oikeastaan mä oon kopioinut sen tosta Altesadopläidin noista, kun se kirjoittaa jotain tonne kommiin. Mä näytän sut videolla sit Annu, että ei oo mitään hätää, mä oon näyttänyt sut muuten jo. Koska ootas mä tarkistan. Mä oon niin tyhmä. Tupeen mennään täältä. Hahaha. SMSP, joo. Siinä tulee menus. Eli marmeladi. Kiitos. Marmu. Sitten Ansku. Vaatteet. Tää on toiseksi useammasta teemasta. Kiitos. Anteeksi, jos tää mun ääni kuuluu tosi hiljaa, mutta mä en voi sille mitään. Niin, mut joo. Kiitos. Kiitti Annu. Siis Annu on mun pesu. Ihan paras sellainen. Katsotaan. Ei oo tullut mitään uutta. Niin. Mä en kehtaa laittaa tähän mitään webcamia, koska mä näytän niin tyhmältä. Ja tää mun kuvausohjelma on siis
Afersoft Screen Recorded. Ja tää on ilmanen Macille. Ja täällä saa kaikki tauot ja lopettaa ja screenshottaa siis ton webcamin ja siis voi sulkea tuolta. Mutta en mä nyt vielä 5 minusta lopeta. Nyt vois antaa niitä lahjoja. Näitä lahjoja tulee nyt tälleen, kun mä vaan yhtäkkiä aloin kuvaa, niitä tulee vähän hitaasti. Mutta niin, vähän taas ne vaatteet tosta. Eli ja niin. Joo. Hirveä nuha. No, mä pidän tän tauolla siksi aikaa, kunnes mä saan enemmän lahjoja. Moikka! Nähdään sitten tauon jälkeen. Diamondin oli ihan pakko päästä videoon. Siksi. Mutta taas jatketaan taukoa. Joo, ei jaksanut vaan ottaa niitä lahjoja. Voidaan vähän. Tämä voi olla vaikka höpötysvideokin. Eli joo. Mulla ei sit enää makkuu 1400 kamua. Mut joo, kumminkin. Eli mä en kertonut näille vielä ennen pääsee videolle. Pääse kyllä 23. Eikö se kivaa? Tää menee ehkä. Tää menee tuohon. Ne tulee sitten. Hitsin tyhmät. Älkää kuunnelkaa. Teistä kuuntele yhtään mitään. Mitä mä täällä häpätän. Siis what? Why? Jessi MS.
Essiäpäs. Oikein mä löytää. Eli mä nyt käyn katsomassa tästä tämän, että mitä. Eli siis mä kerron tänne Essi. No ei oo kyllä monia. Joo, ei oo monia. Tulisiko täältä niitä laajoja? No. Joo. No, nyt ei oo mikään maailman pisin video, mutta olihan tää ihan hyvä aloitusvideoksi. Ja tää mun ääni taisi kuulostaa taas ihan hirveältä. Mut joo. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!